Moi, tässä on Sini Sabotage ja Radio Inari soittaa parasta musaa. Minulla on haastattelussa Esa Tikkanen. Mikä sai sinut lähtemään tänne pelaamaan, tänne Lappiin? No, hyvän tekeväisyys ja tätä ollaan tehty jo Day Oneista saakka Pietarsaaren Oilersin kanssa ja tää on hieno, saati kutsu tänne, niin aina valmiita lähteä tekemään hyvää asian puolesta jääkiekkoa ja lapsille tärkeitä. Oletko muuten ennen käynyt täällä Ivalossa? Kyllä, että tästähän mennään paljon kalaa tonne, että Ivalo on lentokentälle aina tullut tutuksi. Onko kalaa tullut paljon täällä? No, onhan sitä saanut aina hienoa lohta, että hienot kalapaikat täällä. Oliko sulla muuten varasuunnitelmia silloin, kun aloitit jääkiekon, niin jos ei sitä pelaamista sitten olisi pelaajana niin aloitettu, niin olisiko se varasuunnitelmia ollut? No olihan silloin, että kun me oltiin nuoreena, me pelattiin paljon eri laita, että pelattiin jalkapalloa, yleisurheiltiin, että olin erittäin hyvä lahjakas yleisurheilu 1000 metrin juoksussa ja sitä siihen 13 asti pelasin ja sen jälkeen lähdin Kanadaan. Mitä teet tällä hetkellä, että oletko missään mitään tekemässä töissä? No ei, ja eläkkeellä ollaan, että oma firma on pyörittämiseen, niin siihen menee kaikki aika.